Moikka, mä oon Safine ja mä oon esittelemässä meidän ryhmän idean tämmöisestä Valkeakoski-yhteisöhubista. Tosissaan meidän tiimi keskittyy tämmöiseen asiakaspalvelun Ask-vaiheeseen, eli siihen, miten matkailijoiden on helppo löytää tietoa ja inspiraatiota, kun he on jo kiinnostuneita Valkeakoskesta. Ja me päädyttiin fyysiseen ideaan turismiyhteisöhubilla. Eli kyseessä on tila, jossa matkailijat voi tutustua alueen tarjontaan ja paikalliset yritykset voi tehdä yhteistyötä uusien elämysten suunnittelemiseksi. Tosissaan mun presentaatio sisältää tiimin tapaamisen, prototyyppivaiheet, sisältösuunnitelman, kieli- ja sävystrategiaa, sisältökalenteria ja teemaviikot, kumppanuudet ja yhteistyöt, osallistumisjärjestelmän ja sitten lopuksi vielä, miten meidän ideassa näkyy kestävyys ja kehitys. Tosissaan mä esittelinkin jo itseni, eli mä oon Sarafine ja mun tiimissä mun lisäksi on 4 muuta henkilöä, eli Regina, Miriel, Nisansala ja Jeva. Ja me 5 yhdessä työstettiin tätä fyysistä ideaa. Yes, eli meidän idea Valkeakosken yhteisökeskuksesta on tämmöinen veneenmuotoinen vaja, joka sijaitsee puistossa, tarkemmin Lepänkorvan puistossa. Ja yhteisöllisiä tekijöitä idean taustalla, eli halutaan kannustaa asiakkaita lahjoittaa vanhaa puuta ja muita materiaaleja, joita he eivät enää tarvitse. Tässä Valkeakosken kaupunki on tosi tärkeässä roolissa, että saadaan asukkaille viesti perille. Tämä itsessään tukee jo kestävää kehitystä ja luo ihmisille henkilökohtaisen yhteyden keskukseen, kun he näkevät, että heidän omaa puuta on käytetty sen rakentamisessa. Ja yhtenä lisäideana voisi tarjota myös mahdollisuutta kaivertaa heidän oma nimi puuhun. Ja jos nämä asukkaiden lahjoittamat materiaalit ei riitä, niin sitten voidaan miettiä suuria paikallisia vähittäiskauppiaita, kuten esimerkiksi City Market, Prisma, Tokmanni, K-Rauta tai muut paikalliset rakennusliikkeet, niin usein myy tämmöisiä ylijäämäaineksia vähän halvemmalla tai sitten lahjoittaa ne kokonaan. No, hubin sisältä. Eli ajatus on, että toinen puoli tarjoaa tämmöistä tärkeää matkailu- ja paikallistietoa, kuten sitten esitteitä, karttoja, QR-koodeja. Ja sitten toiselta puolelta löytyy tämmöinen pöytä, jonka taiteilijat, pienyritykset ja yksityishenkilöt voi varata. Sitä voidaan käyttää esimerkiksi puunveistokokeiluihin, talvisiin pop-up-myymälöihin, kuten kuuman kaakaon myyntipisteeseen tai sitten pieniin käsityöpajoihin. Ja hallinnoinnista sen verran, että 5 opiskelijan tiimi voisi huolehtia päivittäisistä tehtävistä, esimerkiksi markkinoinnista, siivouksesta, varausten hallinnasta ja viikoittaisen ohjelman valmistelusta. Ja sitten Valkeakosken nettisivut voisi olla vastuussa keskuksen sisäisen tilan online-varausjärjestelmästä. No, rakenteen suunnittelussa tehtäisiin yhteistyötä vapaaehtoisen arkkitehdin tai sitten HAMKin opiskelijoiden kanssa. Kerättäisiin vajaan rakentamiseen tarvittavat käytetyt materiaalit ja idean on järjestää yhteistapahtuma, jossa sitten tämä keskus rakennettaisiin yhdessä. Ja kaikki, jotka osallistuu tähän tapahtumaan, niin voitaisiin esimerkiksi esitellä siellä keskuksessa. Ajatuksena on tosiaan järjestää viikon mittainen rakennustapahtuma, joka järjestettäisiin suoraan puistossa. Siellä esimerkiksi vapaaehtois- ja työttömyysohjelmaan osallistuvat voisi ilmoittautua etukäteen, mutta sitten ohikulkijat voisi myös liittyä mukaan spontaanisti. Mikä on kiva ajatus, niin se, että valmistuttuaan tämä rakennelmahan tulee olemaan tunnistettava kokoontumispaikka kaikille tapahtumille ja esimerkiksi epävirallisillekin tapaamisille. Ja koska se on rakennettu alustalle, se voidaan tarvittaessa helposti siirtää nosturilla. Ja ehkä semmoisen lisähuomiona on, että on ehkä harkittava kuitenkin ammattilaisen palkkaamista varmistaa, että se vaja täyttää vakuutusvaatimukset. Joo. No sitten vaihe 2 alkaisi noin vuoden kuluttua, kun yhteisö ja asukkaat on tutustunut tähän hubiin. Ja tarkoituksena olisi muuttaa tämä venevaja kelluvaksi nähtävyydeksi rakentamalla sen alle iso lautta. Ajatuksena on käynnistää taas yhteisölahjoituskampanja puulle, tynnyreille ja turvamateriaaleille ja tarvittaessa sitten taas suuremmat liikkeet tai rakennusyritykset voisivat tukea hanketta lisämateriaaleilla. Tämä lautta voitaisiin rakentaa yhdessä vapaaehtoisen rakentajan, HAMKin opiskelijoiden tai paikallisen pienyrityksen kanssa.
Ja kuten vaiheessa 1, niin järjestettäisiin tämmöinen yhteisöllinen viikon mittainen työpaja puistossa, missä sit asukkaat saa olla mukana kokoamassa sitä lauttaa, ja sen jälkeen voitaisiin järjestää sit julkinen vesilaskutapahtuma, kun se rakenne lasketaan kanaaliin. Ja mikä on ihanaa, niin on se, että tästä syntyy hieno yhteisökokemus ja uusi kausittainen vetonaula. Ja lautta on mallilta yksinkertainen. Siinä on tasainen nostokelpoinen alusta, turvakäyteet reunoilla ja irrotettavat tynnyrit, mitkä sitten helpottaa huoltoa. No, lautan huollosta sen verran, että se riippuu siitä, että pidetäänkö sitä vedessä ympäri vuoden. Jos se nostetaan talveksi pois, niin tarvitaan nosturi 2 vuodessa. Mieluiten toki vapaaehtoisen yrityksen tukemana. Ja talvella tarkistetaan myös tynnyrit ja säilytetään rakenteet turvallisesti puistossa. Jos lautta pidetään vedessä, niin kuntoarvio riittää 2-3 vuoden välein ja silloin vain välttämättömät puuosat tarvii uusia. Ja voidaan myös harkita lisävarusteita, kuten pieniä aurinkopaneeleita, generaattoreita, talvivaloja ja kausikoristeita. Kylminä kausina lautta voi toimia myös pienten pop-up-kahviloiden tai talvimyyntipisteiden alustana, jos ei itse vene ole siellä. Ja tosissaan kaiken kaikkiaan tämä vaihe 2 tekee tästä hubista tämmöisen kelluvan maamerkin, tukee kausittaista toimintaa, pitää kustannukset matalina laihdutusten avulla ja vahvistaa Valkeakosken tämmöistä vesi-identiteettiä ja omalla tapaa myös parantaa näkyvyyttä ja matkailupotentiaalia. Ja sivuhuomiona haluttiin lisätä tämmöinen, löydettiin tieto tämmöisestä MS Tampere-veneestä, mitä on kutsuttu tämmöiseksi haamuveneeksi, eli se on ilmeisesti ajelehtinut vesillä, mutta viime aikoina se on myyty, niin se itsessään osoittaa, että tämmöisten alusten uusiokäytölle on kysyntää. Eli tämmöinen konsepti on tosi realistinen Valkeakoskelle, ja tämä on yksi vaihtoehto, että jos ei haluta rakentaa sitä lauttaa, niin mahdollisuus on aina ostaa vene. Ja ajatuksena se on ihan yhtä hyvä kuin tämä meidän kelluva vene. No sitten, tämä dia näyttää, miten tämän hubin eri osa-alueet toimii käytännössä. Eli sieltä löytyy tämmöinen tervetuloa-alue, mikä tarjoaa kävijöille nopean esittelyn Valkeakoskesta ja sitten lähialueen nähtävyyksistä. Siellä on paikallisen tuotteiden kulmaus, mikä nostaa esiin paikallisia tekijöitä pienillä, vaihtuvilla esillepanoilla. Sitten on tämmöinen klubien ja yhteisöjen alue, mikä esittelee paikallisia yhdistyksiä ja auttaa ihmisiä löytää toisensa. Sitten on workshop-tila, soveltuu esimerkiksi pienille tapahtumille, työpajoille ja käytännön tekemiselle. Ja sitten rentoutumiskansi kautta alue, mikä on sitten tämmöinen yksinkertainen kausiluonteinen oleskelualue esimerkiksi lukemiselle ja järvinäkymistä nauttimiselle. Ja yhdessä nämä alueet pitää tämän hubin aktiivisena, paikallisena ja yhteisölähtöisenä. No, keskuksen tavoitteenahan on, että jokainen yhteisön jäsen tuntee olonsa tietenkin tervetulleeksi. Ja siksi kaikki fyysinen ja painettu materiaali on saatavilla suomeksi, englanniksi ja ukrainaksi. Nämä kielet palvelee parhaiten paikallisia uusia tulijoita ja vierailijoita. Ja keskuksen saavutettavuuden parantamiseksi käytetään myös QR-koodeja, jotka voi johtaa sitten ääniversioihin. Tämä tukee näkörajoitteisia kävijöitä ja helpottaa sitten myös monikielisiä käyttäjiä, jotka suosii mieluummin kuuntelua. Ja meidän viestintätyyli perustuu 4 periaatteeseen, jotka on lämmin ja aito, lyhyt ja visuaalinen, kestävyyslähtöinen ja paikallisuus ensin. Halutaan, että ihmiset kokee olemassa tervetulleita ja osa yhteisöä. Halutaan käyttää vahvoja kuvia, selkeitä tekstiä ja tarinallisuutta. Halutaan tuoda esiin Valkeakosken luontoa ja yhteisöarvoja. Ja sitten totta kai halutaan näyttää sitä paikallista ylpeyttä, luovuutta ja yhteisön vahvistamista. Keskuksen tavoitteena on pysyä aktiivisena, raikkaana ja jatkuvasti innostavana ympäri vuoden. Idea on luoda tämmöinen ennakoitava rytmi, jotta paikallisilla vierailijoilla on aina jotain uutta koettavaa. Viikoittain esitellään vaihtuvia paikallisia tuotteita, nostetaan esiin uudet artesaanit tai pienet pop-up-myymälän tuotteet. Tällä tapaa pidetään tämä hubi eloisena ja annetaan monille pienyrityksille näkyvyyttä. Kuukausittain järjestetään kerho- ja yhteisöteemaviikkoja,
Ne voi esimerkiksi sisältää pieniä messuja, joissa voi esittäytyä urheiluseurat, käsityöryhmät, nuorisojärjestöt tai monikulttuuriset ryhmät. Ja paikalla voi toki olla myös vapaaehtoistoiminnan ilmoittautumispisteitä. Sitten sesongittain toteutetaan vuoden aikoihin siirryttyjä kulttuuritapahtumia, esimerkiksi Kesäjärven rannalla tai talven lämpöä. Nämä sitten taas vahvistaa Valkeakosken identiteettiä ja sitten sen yhteyttä luontoon. Ja sitten jatkuvasti keskus tarjoaa jatkuvia päivityksiä tapahtumista, taiteen vaihtuvista näyttelyistä ja paikallisista tarinoista. Näin kävijät löytää aina ajankohtaista tietoa kaupungin tapahtumista. Ja itsessään tämä sisältökalenteri tekee tästä keskuksesta tosi elävän, merkityksellisen ja helposti lähestyttävän, sekä sitten tarjoaa yhteisölle selkeän tavan osallistua ja vaikuttaa. Keskus on suunniteltu koko yhteisön kohtaamispaikaksi. Se pistää paikalliset tekijät, koulut, pienyritykset, taiteilijat ja kaupungin saman katon alle. Ja keskeinen ajatus on tietenkin yhteistyö. Sen sijaan, että kaikki toimisi erillään, tämä keskus toimii yhteisenä alustana, jossa eri ryhmät voisivat tuoda panoksensa ja hyötyä toisistaan. Tavoitteena on vahvistaa Valkeakosken paikallista identiteettiä, nostamalla esimerkiksi esiin paikallisia tuotteita, luovia taitoja, vuoden aikojen perinteitä ja pieniä yhteisölähtöisiä aktiviteetteja, myös kokoamalla tärkeää tietoa kävijöille ja asukkaille yhteen paikkaan käytännöllisesti ja merkityksellisesti. Miten sitten kumppanit hyötyy? Niin fyysinen tila, he saavat siis fyysisen tilan omien tuotteiden, työn tai palvelujen esittelyyn, lisää näkyvyyttä, ei vain turisteille, vaan myös paikallisille, jotka ei ehkä tunne kaupungin tarjontaa niin hyvin. Uusia yhteistyömahdollisuuksia tapahtumissa, työpajoissa, teemaviikolla ja kulttuuriohjelmissa. Ja kokonaisuutena tämä keskus toimii yhteisenä alustana, joka sitten vahvistaa suhteita, tukee pienyrityksiä ja luo rikastuttavia kokemuksia kaikille Valkeakosken kävijöille. Tässä osiossa mä selitän lyhyesti, miten tämä kumppanien osallistumisjärjestelmä toimisi täällä fyysisessä keskuksessa. Eli kumppanit voivat ottaa yhteyttä tai rekisteröityä keskuksen kautta, joko sähköpostitse tai sitten yksinkertaisella verkkolomakkeella. Sitä kautta he voivat varata tilan esittelyille, tuotteilleen tai työpajoilleen. Kun tämä keskuksen tiimi on tarkistanut ja hyväksynyt pyynnön, kumppanin materiaalia asetetaan esille keskuksen sisätiloihin, esimerkiksi julisteina, esitteinä tai pieninä tuotenäyttelyinä. Sama tieto jaetaan myös ulkopuolella olevalle näytölle, jotta sit paikalliset ja vierailijat voi helposti nähdä tulevat työpajat, yhteistapahtumat ja kumppanin aktiviteetit. Tämä prosessi auttaa pitää keskuksen aktiivisena, järjestäytyneenä, innostavana ja mahdollistaen sen, että sekä asukkaat että turistit pysyvät ajan tasalla Valkeakosken tapahtumista. No, jotta tämä fyysinen keskus pysyisi kestävänä ja kiinnostavana ajan mittaan, niin tavoitteena on luoda konkreettinen ja kutsuva tila pieni keskus veneessä, jossa ihmiset voi tutustua Valkeakosken kulttuuriin ja yhteisöjen painettujen karttojen, paikallisten käsitöiden ja tarinoiden kautta. Tilaa koordinoisi kaupungin matkailutoimisto ja vapaaehtoiset. Opiskelijat sekä paikalliset yritykset voisivat auttaa näyttelyiden ylläpidossa ja säännöllisessä uudistamisessa. Vapaaehtoiset voisivat toimia isäntinä ja opastajina, jotka jakaa ajankohtaista tietoa paikallisista kahviloista, tapahtumajärjestäjistä ja liikkeistä, kun taas sit opiskelijat voisivat saada käytännön kokemusta matkailun, muotoilun tai tapahtumatuotannon harjoittelujen kautta. Tämä vahvistaa myös yhteisön osallisuutta, auttaisi pitää keskuksen elinvoimaisena ympäri vuoden. Ja tulevaisuudessa tämä keskus voisi laajentua eläväksi yhteisötilaksi, missä voidaan järjestää pieniä näyttelyitä, taideesittelyitä tai kausimarkkinoita, jolloin tämä huvi toimii jaettuna yhteisötilana, joka sitten heijastaa Valkeakosken kulttuuria, luovuutta ja arkea. Ja aikataulu sisältää 3 vaihetta. Aluksi lyhyen aikavälin pilottivaiheen, jota sitten seuraa keskipitkän aikavälin kehitysvaihe paikallisten kumppanuuksien ja toimintojen avulla. Ja lopulta sitten pitkän aikavälin tavoitteena on muuttaa keskus pysyväksi ympärivuotiseksi kohtaamispaikaksi sekä asukkaille että vierailijoille. Ja se oli siinä. Kiitos kun kuuntelitte.